Keskellä yötä Xi Jinping kuuli ärsyttävän äänen. Oi, Sharanon, hän sanoi, mutta kiinalaiseksi. Hän otti Temusta ostamansa kiväärin mukaansa, mutta koska hän oli diktaattori, jolla oli hyvän vähän ystäviä, hän avasi oven. Hei sulle, vanha kommunisti! Nimeni on Stubb ja mulla on 3 pointtia sinulle. 1. Arvopohjainen realismi. Mitä se tarkoittaa? Arvopohjainen realismi tarkoittaa, mitä tahansa haluatte sen tarkittavan. Keksitte sen mennessänne. Aivan kuten keksitte kommunismin. Niinpä. Parasta Suomessa on se, että Suomea voi taivuttaa. Voimme alistua NATOlle, mutta myös Kiinalaa. Käännämme takimme tuulen, myös diktatuori vastaan. Ja voitin vaali TikTokin ansiosta. Nähdään myöhemmin. Osta lisää sianlihaa. Ja se oli tarina siitä, kun Suomi menetti hieman lisää ylpeyttään.